Olen Liisa ja 80-vuotias. Olen hiihtänyt 73 vuotta. Ensimmäiset sukseni sain 7-vuotiaana. Olin ensimmäisellä luokalla ja isä teki koivulaudasta minulle sukset ja vaahtoi niitä pirtin uunin liekkeessä. Ja sitten hän pani niihin tervaa ja pani ne taipumaan sitten saunan nurkkapieleen niin, että siihen tuli sitä kärkeä. Ja niillä oli pakko hiihdellä, kun koulumatka lyheni järven yli hiihtäessä. Lapsuuteni ja nuoruuteni ja pitkälle aikuisuuteen, niin minulla oli ihan tavallista hiihtoa, koska silloin sitä tarvittiin monessa kohti. En ollut mikään himohiihtäjä, mutta sitten 60-vuotiaana innostuin Lappiin menemään hiihtämään. Ja niin eräänä vuonna sitten meidän Tunturladun porukka lähti hiihtovaellukselle. Meitä oli 4 henkilöä, ahtiot perässä jokaisella ja hiihdimme. Meitä oli 2 tyttöä ja 2 miestä. No niin, meidän tyttöys oli tietysti jo hyvin pitkälle mennyttä. Ja me tytöt sitten hiihdimme mukana yli 2 viikkoa. Mutta sitten meille tuli väsymys ja menimme tien varteen ja soitimme kyytiä. Hiihtäminen on kaiken kaikkiaan antanut minulle terveyttä ja siitä on ollut mielenkiintoisia paikkoja nähty ja se on semmoinen vapauttava kokemus aina lähteä hiihtämään.